mitään hurjastelua vielä. Nyt on tulossa paikka Sheffieldille ja siitä rystyltä loistavasti Vehviläinen ottaa kuitenkin. Vehviläiseltä oikein kunnon torjunta siihen, kahmaisee kiekon haltuunsa tuossa paikassa. Ja siinä oli Sheffieldin 2-2 tasoitus todella lähellä, mutta Veini Vehviläinen pelaa hyvää peliä Jypin maalilla ja hoitaa tuon tilanteen. Tässä vielä kertaalleen tulee todennäköisesti tämä tilanne, kyllä. Näin siitä kääntää rystylle Steelers hyökkääjä, mutta Vehviläinen ottaa upeasti tuosta kopin.